Lämmintä joulukuuta ja seuraavaa luukkua kaikille. Tänään on mielestäni yksi henkilökohtainen lempikonseptimme, nimittäin Vasta eri vastaus. Viime kerralla näiden vieraiden kanssa juotiin vodkaa. Tänään kirjoitellaan paperille erilaisia asioita. Tervetuloa Nelli ja Pinja. Kiitos. Ihanaa olla. Viimeksi lähti ihan hunningolle. Se oli kyllä hauska video. Niin oli. Vasta eri vastausvideon säännöt on siis seuraavanlaiset. Meillä on täällä tää tuttu rulla, jossa on erilaisia kategorioita ja sitten tuolla on tuo vapaavalintainen X. Tätä kilpailija pyöräyttää näin ja se kategoria, mikä sieltä tulee, vaikka nyt tyttö ja poika. Meillä on täällä lappuja. Roope sitä näyttää. Jossain kirjaimin. Eli H-kirjaiminen, tytön tai pojan nimi, pitää kirjoittaa lappuun ja siihen on meillä 10 sekuntia aikaa. Samoista vastauksista ei saa pisteitä ja muuten oikeista vastauksista saa yhden pisteen. Ja 13. Pisteeseen mennään tänään. Kyllä. Kyllä me vieraista aloitetaan. Vaikka Nelli voi aloittaa. Okei. Eli nyt pyöräytetään ensimmäisenä. Nyt pyöräytetään kategoria meillä ja mistä lähdetään takomaan ensimmäinen kierto. Mitäs sieltä tulee? Onks nää huonekalut? Asunnosta löytyvä esine. Lippulappuset valmiiksi ja... Ollas! Ja palataan sun pakkoa olla kynä. Kirjain on... V. Ja aika alkaa... Nyt. Asunnosta löytyvä asia. Valmis. Yes. Okei, tää oli. Mulla viltti. Viltti? Okei, se löytyy asunnosta. Siis mun aivot on silleen ihan pois päältä. Ja eka asia, mikä mulla tuli mieleen, on venttiili. Venttiili? Onks se esine? Siis venttiili. Okei, no sit mulla on vati. Vati? Vati on kyllä. Mulla on viinikaappi. Äijä asui jossain premium. Ei, se tuli vaan ekan mieleen. Sitten kun mä tulin mieleen, niin tuli paniikki, kun tää oli niin satanan pitkä. Kaikilla on ainakin eri. No hyvä, me saadaan jo kaikki tästä yksi piste. Ja muistakaahan, että jokaisella joulukalenterijaksolla tänne on piilotettu yksi fleikkalahjakortti. Se voi olla sun, on nopea, on ekojen joukossa ja etissä koodi täältä. Ja käy lunastamassa se fleikkarilla. Pinja pyöräyttää. Okay. Mua stressaa jo. Vähän kieltämään. Oho, olipas paska. Mitä se muuttaa, että se pyöräytetään uusiksi? Kasvis. Hedelmä tai vihannes? Hedelmä tai vihannes. Ja tämähän on sitten tarkka. Tää on niitä on kolme. Ja tää on muuten sitten tarkka. Viimeksi taisin sanoa jonkun limepuun tai jonkun tällaisen ja siitä tullut. Ja tästä lähdettiin tarkastukseen saman tien. Ja kirjain on... T. T. Ei. Älkää laittako sitä. Älä kirjoita sitä. No en mä tiedä. Mä tiedä. Mä en halua miinuspistettä. Mä en halua miinuspistettä. Pakko kirjoittaa jotain paskaa. It's too early for this. Mulla on vähän... Käännetäänkö samaan aikaan? Mä koitin kaikkeni mietin. Oli teidän kolmella on tomaatti vai? Mulla on tomaatti. Tomaatti. Mullakin on tomaatti. Mulla on taateli. Mä en tiedä. Mut se on semmonen... Se on pehmeä. Eiks oo? Taateli. Ei se nyt ainakaan hedelmä tai vihannes oo. Tää on satavarma hedelmä. Taateli on Lähi-idästä tuttu hedelmä. Kyllä! Oikeesti! No jos se näin on. Selvä, mehän jatketaan. No niin, nyt mä haluan tuolta jonkun. Niin me mennään. Kuuluisat henkilöt. Kirjain on K. K. Ei vittu, tää on kaikilla. Ette kirjoita. Ette kirjoita. Ei, mä voi kirjoittaa tätä. No mä kirjoitan. Ette kirjoita. Mäkin kirjoitan. Toi. Mä en muista sen sukunimeä. Ei! Aika. Kaija K. Oh. Okei, okay. Mä olin kirjoittamassa Kaija K, mut sit mulla tuli paniikki, mä kirjoitin Konsta, eli huru. Kaikonsta! Kaikonsta! Mä en oo tommosesta kuullu ikinä. Mulla on Kimmo Kuhta, suluissa jääkiekkoilija. Kimmo Kuhta. Mulla on Kiira Korpi. Ei vitsi, tää menee hyvin. Toi ei oo hyvä. Mä en oo ikin kuullut tosta. Kimmo Kuhdesta. Tää on joku ihan oo. Tää on kuullut Kimmo Kuhdesta. Tää on joku ihan vitu vanha. Miten sä et oo kuullut Kimmo Kuhdesta? Ei kaikki lätkäajat on julkisuuden henkilöitä. Kimmo Kuhta on suomalainen entinen professional ice hockey player. Noniin. Okay, pelannut Sveitsissä ja SM Liigassa. Joo, se on se juttu. Kelpaa. Joo, kelpaa. Okay. No niin, hei, meikä pääsee pyörittää. Kyllä. Ammatit. Noniin. Kirjain on M. Ei. Hei, mulla on. Mä tiiä! Jaika meni! Jäikö lappu tyhjäksi? Me! Siis mitä mun aivoista tapahtuu? Mä oon ihan huono tässä. Ei tapahdu mitään. Ei just ois niinku tullu. Mä olin kirjoittamassa meri. En mä tiedä,
Siri! Meklari olisi ollut hyvä. Mikä? Meklari. Mulla on miakkailija. Tuo on aika hyvä. Ei tulisi itsellä mieleen toi. Harvoin tulisi. Tekeekö joku sitä työkseen? No, pakko tehdä. Olympia urheilulajissa. Jos Kimmo on puhtaa, mitä on ulkisuuden henkilö. Tiedänkö miakkailija riittävästi, että se voi olla ammatti? Niin, missä se raja menee? Pystyykö miakkailija elättää itse? Niin, sitä mä mietin. Eikö se ole niinku se raja? Okei, katsotaan tätä elokuvaa, sit mietitään tyllä. Okei, tää oli ensimmäinen, mikä mulla tuli mieleen. Tää on aika basic. Mä oon tämmönen muusikko. Oi, toi hieno. Muusikko hyvä. Ei, oli alko samalla tavalla, mutta se oli muurari. Muurari! Ihan sika hyviä! Toi on kyllä hyvä, mutta tästä me käytetään varmaan nyt Stianin päättelykykyä. Stian, meneekö miakkailija ammatista? No siis, jos se on ammattiurheilija. No eikö niin? Se on vaan ammattilainen silloin, sitähän se tarkoittaa. Niin, totta. Eihän kaikki ammattiurheilijat elätä itsensä sillä. Mä otan tän. Ei, okay. Ei piste. Yes. No points. Minä ja hei, annetaanko me pinnillä minttua tuosta, että on vähän kyseenalainen toi vastaus me. Mitäs sun lukikaa siellä? Me. Me. Som. Säännöt on sääntöjä. Miinus piste pinnillä. Okay. No niin. Uusi aihe. X. X. Saat valita. Olla mikä vaan. Saat valita, että mikä kategoria. Otetaan uudestaan tää huonekalujuttu. Huonekalujuttu. Okay. Oh, eli okay. Asunnosta löytyvä esine. Kirjain. S. Tätä teillä ei ole. Tätä teilläkään ei ole. Ei teilläkään. Tää on ei teilläkään. Tää on selvä. Tää oli helppo. Aika. Tää oli helppo. Tää oli helppo. Tää oli superhelppo. 4 points. Kaikille pisteet. Suihku. Silitysrauta. Suoristusrauta. Sähkökaappi. No toi on kyllä kaikille. Miten? Mitäs mökillä tai jossain? Kyllä meillä on ainakin satana mökillä. Mut ei kaikilla oo. Kaikille pisteet, totta kai. Yeah. Kunhan vaan pittuilen. Joo. Joo. Mulla oli ekana mielessä kans suihku. Mä olin kirjoittanut sadesuihku, koska se on eri asia kuin suihku. Sairas. Porukoilla on semmoinen Ferrarin suihku ja se on siis paras suihku. Mikä päivä. Suihku? Se on niinku vittu suihku ja Ferrari. Suihku ja Ferrari? Eli millainen? No siis se on niinku, kyllä te ootteko nähnyt Mikun storissa ikinä, kun se tilasi jostain Wishistä yhden, mikä on. Pyörii silleen. Joo, mä katsoin sitä niin kateellisen, mäkin haluan semmoisen. Mut se ei oo se, semmoisista. Mut se on vastaava, sieltä tulee helvetisti vettä kerran. Okei. Okay. Niinku silleen, että se kastelee sut heti. Okei. Okay. Kaikki tarvii Ferrari-suihku. Tarvitte siis Ferrari-suihku. Pinja pyöräyttää. Ja Pinjalla pistetili avattu. Jes, uudestaan. Jep. Se on ammatti menee. Ammatit taas ei jähdo. Kirjain. E. E niinku ammatti. Hetkonen. Onko mitä ammattia? Shit, oh shit. Hei. Aika. Ja. Täällä voi olla vähän kyseenalainen tää mun. Mulla voi olla vähän kyseenalainen kanssa. Nyt ollaan rehellisiä, päätetään yhdessä sitten pisteistä ja Stian liittyy asia. Erottinen tanssija. On hyvä. Ei mitenkään kyseenalainen. Ei. Neli. Mulla on aika tämmöinen spesifi. Mulla on elokuvaohjaajan avustaja. Miten sä kerkesit kirjoittaa ton? Mä kirjoitin sen vahingossa yllä. Elokuvaohjaajan avustaja, eli siis... Assistenttina olisi päässyt vähän helpommalla, mutta... Toi on hyvä. Mut elokuvaohjaajan avustaja, se vaadit. Se, niin. Se menee. Tästä ei saa mitään selvää, mutta eläintenhoitaja. Loistava. Eläintenhoitaja. On ammatti. Siis Korkeasaaressa kaikki on eläintenhoitaja. No, niin. Mulla oli mielessä semmonen, että sä viet sun, kun sä lähdet Tallinnan reissuun, niin sä viet jollekin sen. Mutta on sekin ammatti. On. Kenneli. Mulla on... Tästä ei tule pistet välttämättä, mutta erämies. No ei toi, etsikö mikään ammatti? Mut siis mulla oli ajatus, siis oikea vastaus olisi ollut todennäköisesti eräopas, joka on ammatti, joka tekee retkiä turreille. Mut erämies on vähän niinku tämmönen yleinen käsite siitä. Mut miten se semmonen, Instagramissakin on se äijä, se joku Tartsan tyyppi, ketä käsittelee niitä eläimiä siellä, ja sit se ottaa joku allikahtanut holka päälle. Se on vähän eri asia kuin erämies. Se on kyllä totta. Aina. Mistä saa palkan? Siis tää on influencer erämies. Tekee vielä näitä konkkenin kanssa. Se Tartsankin on niinku enemmän influencer. Joo, ei tästä mä en ota pistettä, tää oli sen verran hakuammuntaa. Yes. No, hyvä, niin. Jatketaan. Kuka spinnaa? Minä spinnaan? Sinä. Kasvi tai vihannes? Sori, tämähän oli hedelmä tai vihannes. Niin. Hedelmä tai vihannes. Hedelmä tai vihannes. Aivan. No niin. Kirjain K. Kasvi tai hedelmä? Oi, tää on hyvä. Tätä ei oo kellään. Ei saa letisti oo. Mä en haluu miinuspistettä. Aika paniikki oikeesti. Siis lasketaanko, että ihan sama mitä siellä lukee, mutta sä et saa miinuspistettä. Kyllä. Jos siellä lukee. Siellä pitää vaan lukea joku sana. Kana. Ei miinuspisteet. Ei miinuspisteet, se on seifattu tilanne. Kiivi. Wow. Kiivi on aika hyvä. Mä kirjoitin kurpitsa.
Mut mä en tiedä, onko se hedelmä tai sillä, mikä kyllä, tää on? Kyllä, vihannes on vihannes viimeistä. Joo. Se on tuon kukkakaali. Wow! Ei vitsi! Aika hyvä, aika hyvä. Kuka ei kirjoittanut kurkkua? Mä olin kirjoittamassa kurkku, mä olin sille, ei vittu, kaikki kirjoittaa kurkku. Mä olin kiivi. Mut täällä on brain is braining. Brain is braining. Roope, spin around. Oi. Kaupunni! Kirjain. N! Oh shit. Älkää kirjoittako tätä. Ei tätä taas, ei tätä taas. Eikä! Etkä sä laittanut sen? En laittanut, ei vaan laittanut toisen. Mä en nyt flippaa, että kirjoitinko tuohon maan vai kaupungin. Tähän olisi voinut taas. Tähän olisi voinut kirjoittaa mitä vaan. Niin, kirjoitinko? Onko se taas Napoli tai Nepali? Tää ei oo Napoli tai Nepali. Katsotaan, mä en oo varma, mut mä kirjoitin siis Nairobi. New York. Mulla tuli toi mieleen, ja sit mä panikoin ja kirjoitin Naantali. Se otti sen Naantali, se on hyvä. Mut New York on osavaltio. Se on New York City, joka on kaupunki. Elää! Ei! New York on pakko olla kaupunki. Se on pakko olla. Pakko olla kaupunki. New Yorkin osavaltio. Joo. Ja sit on New York City. On se kaupunki. Mä oon nyt ite varma. Joo, kato. New York City. Pakko antaa. Rob. Okei. Napoli. Napoli on tiskissä. Kaupunki. Viimeksi laitoin Nepal. Ja se on maa. Se meni vituiksi. Vai eikö sä laitoit Napolin maahan? Mun mielestä niin. Niinpä se saattaa olla. Joo. Kaikille piste. Hei, tämähän menee aivan mahtavasti. Siis mehän jännitettiin ihan turhaan tätä seuraavaa. Sieltä pyörii ja... Tulisiko joku uusi kaupunki taas? Kaupunni. Kirjain. T. T. Älkää kirjoittaka. Ette kirjoita Tampereen tai Turun. Kaikki kirjoitti jonkun naisen. Jokainen kirjoitti jonkun naisen. Se on ihan varmaa. Mä menin ihan lukkoon, kun sieltä vaan... Onko tyhjä? Oho! Let's go! Nelli, mitä sulla on lappu? Mun lukee ti. Ti! Yes. No toi ei voi olla kaupunki. Mä laitan tähän lappuun sen, minkä mä sanoin, että älkää laittako, niin Tornio. Oh shit, joo. Mä laitoin sen just, mitä ei olisi saanut. Turku. Jees. Turku. Vittu. Mä ajattelin, että kukaan ei laita, kun mä sanon näin. Niin, mä olin just silleen, ajattelin samaa. Roopelle ainoat pisteet. Tän mä otan. Ja jos sä oot vielä tässä vaiheessa video mukana, niin käy tsekkaa Koukus VIP. Siellä on täysin uusi sarja, nimittäin Tempparin reagointi on alkanut. Sekä myös Backstage, meidän uusi, täysin uusi konsepti. Niin käy vilkasin. Moikka. Mun nimi on Nuutti, ja ottakaa tää miten otatte, mä tulin uittaa mun tuutti. Ai vittu! Hirvee! Miksi täällä on tämmönen? Morjesta. Mä oon Hannes, mä oon aktiivinen kaveri ja voin luvata, että mun kanssa kun lähdette treffeille, niin ei tarvii istua. Ainakaan seuraavana päivänä. Pyöräyttää siitä. No niin. Oi, tytön tai pojan nimi. Ja sehän pitää päättää nyt, että kumpi se on. Otetaan tytön nimi. Kirjain. I. I. Mä en tiedä, onks tää sit nimi. Tota ette kyllä vittu. Kyllä tää on jonkun nimi. Ja aika loppu. Mulla on täällä Isabel. Aika kiva. Iisa. Iida Maria. Iines. Yes, loistavaa. Tää oli helppo. Mä koolaan nyt Eluin. Sitä ei vielä tullut. Eluin ei oo. Niin kauan pyöritetään, että tulee Eluin. Nyt tulee varmasti Eluin. Hei, tätäkään ei tullut. Elokuvat ja TV-sarjat. Anna kirjain meille. Elokuva tai TV-sarja kirjain. Oppa. Ei. Yes. Aika. Mä en oo ihan varma, mikä tää on. No, mulla on silleen... Kaikki laitetaan. Ei, sit sen mäkin laitoin sen. Laittaaks kukaan uusi päivä? Uusi päivä. Ei vittu, se on uusi päivä, mä olen uusi katu. Toi voi kans olla, tässä mennään tsekkaamaan. Mulla on vähän ongelma, Uno Turhapuro. Nehän on Uno Turhapuro ja... Mut eikö se oo silloin sarja? Uno Turhapuro sarja. Mä en tiedä, sit ihan tarkastaa. Ja tsekkaa uusi... Näin tarkkoita. Tsekkaa uusi katu kans. Uno Turhapuro on televisiosarja. Yes sir! Ja uusi katu on varmaan 0 pistettä vai? Ei oo, okay. Ei ollut uusi katu. Ja teillekään ei pisteet. Ei tullut pisteet. Mä luulin, että mä olin nokkela, että kukaan ei laita tätä. Siis tää on legittiä pyörittämistä. Eluin! Noni. Eluin? Kirjain. Ei. Älä mieti. Fuck. Mikä? Mä keksin just uuden eläimen nimen. Sama. Mäkin keksin uuden. Tää Roopalla. Mä en ihan varma, onks tää joku. Mut yöpeli.
Nelli, mitä Nelli keksi? Mä keksin tämmösen uuden eläimen. Mä sain spoilerilla. Ei. Mulla tuli vielä undulaatti, mut mä kirjoitin. Undulaatti. Undulaatti. No mä keksin oman kans ysälli. Aa, siisti. Mäkin keksin yökkö. Hei kaikille 0 piste. Kasvi! Ei voi olla. Wow. Se ei kyllä. Ei kuusi, ei koivu. Saiko olla kukka? Vittu! Hei! Hetkinen, aika. Mä harrastin bluffaa, koska mä laitoin sen kuusin tänne. Mulla on kaisla. Mä laitoin sen koivun. Ja Joona? Etkä laittanut. Kuusi. Yeah! No totta kai mit. Tulee niin tyhjää taas. No nyt tulee legit. X! Saas mä taas valita? No saat. Tämähän on oikein hauskaa. Tämähän menee helposti. Eläimet. Ne on kivoja. Ne on niin hauskoja. Eläimet on kivoja. Niissä on tullut kyllä huonoa menestystä. G! Ei vittu. Ja sieltähän tulee muuten paljon. Ah, tää. Niin. Ei! Aika! Ei kirjoittaa. Mitä siellä luki? Kerbiili. Oh shit, ei, tota, ei mulla olisi kyllä mieleen. Toi on ihan hullu. Mä mietin eka kaikkea muuta, mut päädyin gorillaan. Kova. Oh. Gaselli. Yes! Tän takia mä vaihdoin se, koska mä tiesin. Mulla on ollut gaselli, mut mulla on gnu. Niin se on semmonen... Se on se gnu. Se on semmonen... Mikä? No, gnu on eläin, se on pakko. Mä eikö se semmonen vähän hyvä, että vaihoit, kiitos. Sillä on sarvet. Niin. Se on vähän niinku semmonen pitun peura. Afrika. Just. Joo, vähän. Tää on luova vastaus. Kaikille pistä. Ammatti. Ammattis. Tätä ei oo tullut paljon. Tää on kova. Okei, okay, ja kirjain on... Jii. Jii. Aika! Ei jatku, hei! No mä kirjoitin loppuun tuon tekstin, mä olin niin saatanan pitkä yhdyssana. Mä sanoin, että jääkonekuljettaja. Wow! Okei, okay, nice. No, mikä ammatti tommonen on? No ihan täysin. Kuinka monta jääkonekuljettajaa sä tunnet? No, jos vittu, niin, miakkailija, olympiaurheilija ei ole ammatti, mutta sit jääkonekuljettaja, joka tekee kahvipalkalla. Voitko sä niinku opiskella jääkonekuljettaja? No ei se sitä vaadi. Se on kahvipalkalla. Hiilaa puoli ajoilla, mut tiiäks, jokaisella jäähallilla on yksi jätkä, joka varsinkin jos se on enemmän kuin yksi tota kenttä, niin sit se ajaa sitä jääkonetta siellä mitään. No on se kyllä. Jääkonekuljettaja ei ole oikea nimi vai mitä helvettiä? Toi on harrastus. Sä ja sun harrastus. Okei, siis mä lähdin miettimään Jill alkavia juttuja ja mulla tuli mieleen järjestyksen valvoja, mutta mä ajattelin, että kaikki kirjoittaa sen, niin sitten mä kirjoitin järjestyksen valvojan valvoja. Mut se... Eli esimies. Mulla on jarrumestari. Tää on upea. Tää on upea. Jarrumestari. Toi on hieno. Tää on hieno. Tää on hieno. Tää on arvostettu ammatti. Mikä se on? Se on Linnanmäellä se tyyppi, kuka on siellä perässä siellä. Se on hullu. Vuoristoradassa. Mä luulin, että tää on kaikki. Mut tää ei ollu onneksi. Jääkiekko. No mä olin laittamassa, että mä olin silleen... Hei, se on urheilija, et en mä tiedä, voiko jääkiekko niin, olla. Niin, aivan vittu. Näähän on varmaan siis... Tämähän ei varmaan ammatti. Niinhän se varmaan taas on. Tuon mä annan sulle. Noni. Kukkaa. Noni, tota... Kukkaa. Joo. Päästään. Kukkaa. Kukkaa. Eli kukkakasvi. Mä voin nostaa taas meillä. Se on tee. Tee. Vittu mä tiedän, että joku muukin laittaa. Tammi. Tammi. Elikkä Roope ei voita. Roope ei voi voittaa muuten nyt. Onneksi mä laitoin. Roope ei voi. Ei. Mitä Nellillä on? Mulla on tulppaani. Mitäs sulla on? Onko tää on... me mennään varille nimittäin tästä. Tyrnipuska. Eikö se oo puu? Eli tää ei oo piste. Chanssi. Nyt. Nyt pitää keskittyä. Ja nyt meillä tulee... Ja kaupunkiin, kun tää ratkee. Kaupunkiin ratkee! Oho! Oh-oh! Onni. K! Eli kaupunki. Ei paska. Jos mä jonkun mut siis, voiton vien siis, tällä, tässä, niin... kun Pinja voi kustaa jonkun muroihin nyt, jos sillä on kirjoittanut samaa, niin joku... Niin. Aika! Mä olin kirjoittanut Kerava, mutta mä en tiedä, onko Kerava kaupunki vai onko kaupungin osa. Mut mä laitan Kuusamo. Kuusamo on. Pelasi safety. Mä kirjoitin Kuopio, mutta mä ajattelin, että kaikki laittaa sen, niin mä laitoin Kajaani. Okei, okay. Nice. Hyvä. Kouvola. Kemi! Kaikki vetää pisteet tästä himaa. No, kasvi, joka alkaa V-kirjaimella.
Hyi, tuli ihan flashbackit koulusta. Saat aloittaa kokeen. Aika on loppu. Kasvi tai puu. Roope on muuten ulkona saman tien. Se on ulkona. Roope ei ole kasvitieteilijä. Okei, no tää sit on tiukka. No niin, mitäs sulla on? Voiku. Ei sulla on voiku. Vahtera. Vahtera on puu. Ja seuraavaksi tehdään niin, mä muutan vähän pelisääntöä, koska mä päätän nämä säännöt. Totta kai. Me tehdään niin, että me otetaan nyt miesten nimet, kirjain L. Ja sun pitää 10 sekuntiin kirjoittaa niin monta miesten nimeä L-kirjaimella, kun kerkeet. Ja voittaja on se, kenellä on eniten. Ja samat yliviivataan. Aika alkaa nyt. Nyt. Oho. L-kirjain miesten nimet. Ja niin monta kuin vaan kädestä lähtee. Ei hitsi. Aika loppuu nyt. Kenet pois? Mitä sulla? Lauri ja Lassi. Lauri, Latte ja Lari! Onneksi! Paljon onnea! Finally! Mä voitan tän konseptin. Onneksi olkoon. Menipä hikiseksi. Tää oli kyllä niinku rankkaa. Lauri, Latte ja Lari. Latenhan päättyy tää peli. Joona saa sillä meidän voiton kotiin. Onneksi olkoon, Puhakka. Ja kiitos neidit, että olitte mukana. Me on aina tapana antaa meidän vieralle oikeus sanoa tohon kameraan meidän yleisölle ihan mitä haluatte. Nelli ja Pinja, ole hyvä. Mulla on tullut just uusi kirja pihalle, sen mä oon Nellin päiväkirja. Käykää kuuntele äänikirjaversio ja ostaa mun kirjoja. Kiitos. So. Mulla tulee tammikuussa kirja nimeltä Aurora. Se on jännitysromaani, joka on kirjoitettu yhdessä Sari Luhtasen kanssa. Käykää ostamassa sitten, kun se tulee kauppoihin, suomalaisiin kirjakauppoihin. Okei, kirjailijoita. Kiitos. Very nice. Me nähdään taas huomenna.